Nyt ollaan tultu Leppävirralle. 200 metrin startti, toinen yritys nyt kauden avaukseen. Ja no, tässä on ollut vähän huono onne nyt tässä, että nivunen oli aluksi kireänä, nyt se on saatu palautettua. Siis nyt tässä on ollut pientä kuumeista tuntemusta, mutta tänään on kaunis päivä ja tultiin nauttimaan tänne. Ajatus on kuitenkin startata, oli mikä oli, että fiilis on hyvä ja se voi olla, että on just nimenomaan täydellinen päivä, että rento fiilis kehossa. Täällä on telineet valmiina. Kuten näkyy, niin ei ole kaupunki hirveästi panostanut näihin. Ei, mutta ei se mitään. Tai siis kyllä se mitään itse asiassa siinä mielessä, että pitäisi panostaa urheiluvälineisiin ja kenttää uusia ja kaikkea tällaista. Mutta hienoa. Kiitos niille, jotka järkkää näitä kisoja silti. Ollaan kuten suolimatta. Tästä lähdetään tänään painaa. Ja Kannatetun juoksu käyntiin, eli Räjäisellä Kertalainen, Daniel Mikkonen, kakkonen, Juha Kauppinen, kolmonen, Kauko Pekkarinen, starta 4 ja Hannu Pakarinen, starta 5. Niin, päästiin liikkeelle ihan ensimmäisenä pienukselle. Katsotaan, tuota hei. Ja nyt aplodia tälle Danielille, mikä tulee tosi kovasti, kun tullaan tähän etuun. On hirmu vauhtia miehellä. Nimittäin Daniel Mikkonen Pieksämäen veivyttä. Nyt tullaan tosi kovasti. Ja aplodia hei. Hän on loistava juoksu nimittäin. Tuossa tullaan kyllä tosi kovaa aikaa. Ja Hannu Pakarinen on 15.61. Sitten tulee sieltä Juha Kauppinen. Sarjamies 55.1. Ja sitten sitä Kauko Pekkarinen tulee vielä maaliin sarjassa miehet 60 vuotta. No, mikä fiilis? Tosi hyvä. Kauden avaus ja reilusti oma ennätys. 23.95. Tällainen runtaus ja noin hyvä aika. Ja nyt mitallihaku. Joo, ja nyt tullaan kova, eli sarja 70 vuotta on Reijo Valkonen vuoromme 9 juoksija. Ja sitten Heikki Pesonen 75 on rata 3. Nämä 4-3 rataa ovat käyvät tiukkaa taistelua. Ja Reijo Valkonen yrittää olla monen kertaan, josta minuutin alle 400 metriä tuossa 6-5 sarjassa. Mutta nyt tullaan kovasti. Edelleen on mies kovassa kunnossa. Vuoromme yrityksen ujuoksija Reijo Valkonen maassa. Nyt Heikki Pesonen 70 vuotta. Nyt sitten tulee Pertti Härkönen. Myöskin Muuramesta sitten vain 2 ja sillä otetaan 23.95. Paljon ottamia parannia ylös. Eli tämä oli ennusjuoksu, hyvä. Ja nyt lähdetään käppäsemään ja sitten jollain jo lajille muinailoja ja superkeittoa.